No niin. Oh yeah, mä kuulin, että sä oot dietillä, mutta sulla on kaakao. Joo. Tää on tätä voisi kutsua niin sanotuksi pumppilaturiksi. Eli otetaan vähän hiilaria kehoon ja haetaan verisuonet pintaan ja sit on hyvä kuvata, kun on letkut iloisena hymyilee. Ja ulkona on mieletön lumi. Ulkona on oikein kaunis pirtsakka ilma. Ei ole kauhean pakkanen nyt kuin lunta, mutta anyway. Hei! Totally dude! Nyt ollaan taas tekemässä gym log 15. Se on aika paljon. Se on aika kiva. Juodaan yhdet kaakaot. Oletko sä ollut kipeä? Mitä? Oletko sä ollut kipeä? En ollut. Mä olin. Okei, flunssa. Joo. Tai pari päivää meni semmonen. No niin. Kevyt. Ja tänään gym log 15 ja vuorossa on spesiaali haulikset. Ja tänään on ihan törkeen hyvä jakso tiedossa. Tulee niin hyviä liikkeitä teille, hyvät gymlogin katsojat. Te ette uskokaan, miten helvetin siistejä liikkeet. Ja voin melkein vannoa, että jokaiselle, joka tätä jaksoa katsoo, tulee yksi uusi liike. Ihan varmasti kukaan ei ole teistä nähnyt kaikkia liikkeitä, mitä tehdään. Toivotaan. Ja jokaiselle löytyy siis jotain. Toivotaan, että joskus löytäisimme toiveen maan. Tosiaan, tänään ehkä eniten tehty lihasryhmä ever, eli hauekset. Sehän on se kuuluisa show-lihas. RHP. Joka, niin, rintahauis. Peikot. Hauishan niinku kulminoi koko kehonrakennuksen, jos sä oot kova. Siis kova jätkähän on, jolloin on hyvät hauikset. Hauikset pitää olla aina pumpissa, kun oot ravintolassa. Jos ne aina tulee, että moi, aina sanon ihanat hauikset, ja sitten puristaa hauiksia. Niin sehän on se kertoo, että ootko sä kova jätkä, ootko sä lihaksikas. On se, että onks mä hyvä hauis. Niin tänään tehdään sitä kuuluista hauislihasta. Kaikkihan me haluamme isot hauikset, eikö niin? Tai ne ei näyttää, että ne, joilla on jo isot haukset, ne haluaa isoja, mutta ne haluaa sentään ylläpitää sitä. Ja on niin hurjasti perinteisiä normaaleita hauiskääntöliikkeitä, että keksitäänkö me tästä nyt pyörä uudelleen taas vai mitähän me tehdään, mutta... Tää on sellainen treenin viimeistely. Treenin viimeistely, eli nämä liikkeet tietenkään ei missään nimessä ei missään nimessä ole semmoisia liikkeitä, että nämä tehdään järjestyksessään ja se on pääliikkeenä. Pääliikkeenä, vaan nämä on tämmöisiä nimenomaan viimeisteleviä, ehkä pumppia hakevia liikkeitä. Näillä tehdään siis, haetaan muotoa, ehkä haetaan hauiksen huippua, lisätään jos jollain liikkeellä. Hauiksen ulompaa syrjää aktivoidaan. Mutta nämä on tämmöisiä erikoisliikkeitä, tämä on siis erikoisjakso. Hauiksille. Bicep special. How is your? Paljon meillä on tilaajia gymlogilla? Hei, niitä on 1500 yli jo. Onko? On. Sehän on aika hyvä määrä. Mutta on nyt ollut pikkasen tekstiä ja keskustelua siitä, että mikä se on se kevyt viikko. Että niinku, miten käsitetään kevyt viikko, että mennäänkö salille ja sitten heilutellaan käsiä, niin mä en kutsuisi sitä kevyeksi viikoksi. Mä itse asiassa käyttäisin sanaa, mitä pari muutakin tuttua valmentajaa on joskus käyttänyt, että kun tehdään sitä kevyttä viikkoa, niin silloin tehdään niitä pitkiä 15 smittikyykkyjä kympin korotuksilla ja sotketaan sitä hermotusta ja poiketaan siitä perinteisestä hevitreenaamisesta, mutta se ei missään nimessä ole mitään kevyttä. Mike muistaa elävästi meidän jalkakyykkytreenit Mähösen kanssa, niin oli kaikkea muuta kuin kevyitä, siellä itkettiin äitiä. Ja halattiin pönttöä vessassa. But anyway. Mennäänkö salille? Juodaan kahvit pois. Me ollaan salilla. Me ei tehdä mitään kevyttä viikkoa. Never ever. Me pidetään totaali lepoa, jos me halutaan palautua. Totally dude lepoa. Ja nyt tulee hyvä setti.
Yes. Tervetuloa, nyt olemme täällä Meyers Gym Sprinkler-keskuksessa. Sprinkler. Ja kuten huomaatte, niin täällä on päiväsaikaan järjetön ruuhka. Ja nyt tämä luovia täällä ruuhkan keskellä. No niin, ensimmäinen setti. Me tehdään supersarjana kaksi erikoista liikettä. Me tehdään hauisveto tangolla. Ja me tehdään ylätalian veto hauiksella. Aloitetaan tästä hauisvedosta tangolla. Kaikkihan me tietysti tiedämme, mikä on hauiskääntö tangolla. Eli se on tämmönen ihan normaali selkä suorana. Ja hauis kääntää tangon ylös. Hauis koukistuu, tai olkapäs koukistuu. Mutta tässä me teemmekin niin sanotun vedon. Eli kun normaalisti hauishan tangon kanssa käännetään näin, niin tässä itse asiassa vedetään latsit taakse. Supistetaan latsit. Ja lähdetään vetää tankoa kyynelet mahdollisimman lähellä kylkiä kohti leukaa. Eli ei tehdä sitä tätä liikettä, vaan tehdään näin. Mä annan pienen esimerkin. Eli hauiskääntö normaalisti on tämän näköinen. Mutta sitten hauisveto tangolla. Kuten huomaat, käännän latsit tänne taakse tai supistan. Ja vedän sen tangon oikeastaan vartalon myötäisesti. Kyynelpäät liikkuu taaksepäin. Näin. Eli sehän poikkeaa kovasti kyllä tuosta normaalista hauiskäännöstä. Tässä saa hemmetin kovan supistuksen, koska se vetohan tulee tänne näin. Ja siinä ei tule sitä tilannetta, että kun tanko on ylhäällä, niin painopistehän on olkapäillä. Ja hauiksethan periaatteessa lepää täällä ylhäällä. Eli se vetohan on tietyt, tai se hauiksella se aktiivi alue on oikeastaan tästä tähän kohtaan. Ja täällä ylhäällähän hauis oikeastaan lepääkin. Niin tässähän tilanteessa ei tule sitä niin sanottua lepovaihetta ollenkaan tässä hauisvedossa tangolla. No niin, nyt me olemme ylätaljassa. Ja tähän olemme laittaneet mutka tangon tämmöisen kahvan, joka on väännetty mutkalle. Otamme kapeasti. Väänsitkö itse? Väänsin itse tuossa tauolla. Sitten on kapea ote ja mennään tänne ylätaljaan. Ja nyt, kuten normaalisti tietysti useasti tehdään selkää ylätaljassa, niin pyritään välttämään sitä hauiksen osuutta. Ja tässä itse asiassa tehdään juuri päinvastoin. Eli nyt selkä on täysin suorana ja kyynelpäät on mahdollisimman lähellä toisiaan. Ja veto tapahtuu hauiksilla tänne asti. Alemmas ei tarvitse tulla tuon leuan tasolle. Ja tuodaan takas ylös, mutta ei vedetä niinku löysäksi tänne, vaan jätetään se veto tähän näin. Ja sama juttu, kädet tulee tuohon eteen, kyynelpäät tulee tuohon eteen ja vedetään hauiksella. Joten huomaatte, niin hauis aktivoituu tässä näin tämmöisessä hyvin tarkassa ja selkeässä hallitussa liikkeessä. Koetat se tehdä nimenomaan hauiksella sen vedon, yritä eliminoida kaikki selän liike pois olemalla täysin paikallaan. Näitä kahta liikettä me tehdään superina. Eli tankovetoa, hauiskääntötanko juttua ja sitten ylätaljavetoa hauiksella. 10-15 toistoa tankovetoa ja 10-15 toistoa ylätaljavetoa hauiksella. Mennäänkö tekemään Totally Dude-sarjaa?
okei, nyt tehdään seuraava liike, tai tää on itseasiassa kolmas liike jo. Niin tota, ihan totaalisen totally dude hyvä liike. Hauiksen huippua haetaan, kehitetään piikkiä hauikselle, se kasvattaa hauiksen näyttävyyttä. Tehdään hyvä viimeistelevä erikoisliike ylätaljassa kahvalla hauiskääntö niskan taakse. Eli menet ylätaljaan istumaan, haet kahvan, tämmösen ristikästalja kahvan ja kahvasta kiinni hyvin kevyellä painolla, koska tässä on tarkoitus hakea sitä tuntumaa ja kunnon poltetta siihen. Jos tämä tehdään todennäköisesti viimeisenä liikkeenä, niin sulla ei ole hirveästi voimaa käsissä vääntää isolla raudalla tätä. Kahvasta kiinni, vartalo on pystyssä, eli sä et lähde kallistaa missään nimessä taaksepäin. Hieman voit kallistaa sen vastakkaisen käden, joka on levossa, niin siihen suuntaan, jolloin sä saat sen liikkeen menemään tuonne niskan taakse ja hauiksille paremmin. Se pysyy vertikaalisesti tuossa ton taljan kanssa hyvässä linjassa, toi olkavarsi. Tätä sit lähdetään paukuttaa per käsi. Rauhallinen veto. Ja haet sen kunnon supistuksen sieltä alhaalla. Se voi hetken jopa jäädä sinne. Sinne niinku haavistuksen pysäytys tonne. Ihan törkeä tuntuma tulee hauiksen huippuun. Ja toinen käsi. Hieman kallistutaan poispäin siitä kädestä. Ja veto tulee niskan taakse. Lonnan vetoa vaan. Kunnon polte sinne hauikseen. Totally dude. Tää toimii. Toimii. Mike's approval. Kyllä. Moi. Mitä jätkä? Mitä jätkä? Tiedätkö mitä mä taskusta löytyy? Mobiilit käsipainot. Mobiilit käsipainot. Mahtavaa. Sotana, sotana. On saa. Mikä se oli se Van Damme, joku kämänen B-luokan leffa, missä se taisteli jotain. Sitten yhtäkkiä se vaatiikin tämmösen liikkeen. Time copy. Joo, ja sitten se vaan se hauis näkyy tällä. Silloin oli muuten mielisen piikki siinä hauiksessa. Van Damme tekee näitä liikkeitä. Me ollaan sen neuvottu sille. Yritetään keksiä tällä nimellä. Markus Ruulhan on tehnyt tällä liikkeen. Tästähän silti se on napattu. Mikä tämän nimi on? Tää on ristikkäistalja hauis kääntö maaten tangolla yläosassa. Hassaso äly alongat ne taung näk sua aila seksi tehden vertikaalisesti suhteessa maailmaan. Suhteessa horisontaaliseen painovoimaan. Hypoteesi. Neljä ruuni unohtu. Eli viimeinen liike. Erikoistekniikka, liike, viimeistelevä, ihan törkeen hyvä Mike's approval on tälläkin leimana. Eli ristikkäistaljaan otetaan penkki. Tuommoinen suora tavallinen penkki. Meillä on tämmöinen hieman vanha-aikainen länkypenkki, jolla on ja me tykätään tehdä hauista vaan. Ylätaljaan laitetaan tämmöinen suora tanko. Painot laitetaan tuonne tällaisella. Se tikulla työnnetään se sinne. Ja sit kun vaihtaa sen eri kohtaan, niin se paino kevenee, koska tikku pitää huolen. Pitääkö se tikku tuoda itse? Onko joka oma tikku? Jokainen tuo kotoaan oman tikun, koska nää häviää salilta. Sä otat sen tikun ja kaikki tietää, miten reikään työnnetään. Okei. Mutta anyway, nyt meillä on penkki tässä ristikkäistaljassa. Otetaan tangon päistä kiinni. Mennään makaamaan penkkiin ja laitetaan jalat tähän ristikkäistaljaan näin. Ja nyt on tärkeä huomio, älä pidä käsiä täällä alhaalla, koska veto ei lähde täältä, vaan kädet on irti tuolta, kainalot ylhäällä, tai olkapäät ylhäällä, kainalot haisee hieleen ja olkapäät on ylhäällä. Voi vittu!
Eli mennään tähän makaamaan ja laitetaan jalat tonne. Ja nyt tärkeä huomio. Olkapäät ei ole tuolla alhaalla. Ja kädet ei niin sanottu olkavarret ei ole kiinni tuolla kyljissä vaan... siis... Eikö se ole silleen? Sitten teit sä täältä? Otetaan sulle sitä. Joo. Siis niin kuin täältä tulee. Olkapäät vai kyynärpäät alhaalla? Mitä? Olkapäät? Kyynärpäät alhaalla, olkapäät alhaalla. Olkapäät? Ylhäällä, olkapäät alhaalla. Kyynärpäät ylhäällä, niin. Oliko se niin? Okei, otetaan siis tähän. Meillä on penkki tässä jo kolmannen kerran. Ja otetaan tangosta kiinni, tuosta päistä, tangon päistä kiinni. Mennään makaamaan tähän ja laitetaan jalat tänne. Ja nyt on tärkeä huomio, että tehdään tää liike silleen niin, että kädet on ton kaapelin suuntaisesti, jolloin se veto pysyy koko ajan hauiksella. Ja kädet on aavistuksen koukussa ja pää on ylhäällä tuosta penkistä. Ja lähdet vetämään tankoa kohti otsaa. Näin. Hop. Sitten voidaan ottaa tämmönen pieni nyanssi tähän mukaan. Ranteella pystytään vielä korostamaan tätä supistusta, katsokaas. Eli monihan tekee tämän ranteen jäykkänä ja koukistaa sen näin. Mutta itse asiassa sä pystyt kääntämään ranteen ulos, jolloin sä vedät sen vedon aika hurjasti vielä lisää tuolla hauiksella. Se hieman liike vaikeutuu ja tämän huomaa ihan tehdessä vaikka esimerkiksi suoralla tangolla, kevyemmällä painolla. Kas näin. Totally. No niin, kuten huomaatte, niin kädet menee pumppiin näissä liikkeissä. Suositellaan. Jim Eminem totally approves this gym log. Täällä pitää nostaa iso arvoa. Kyllä. Hetki, Veno. No, 400. Ei tarvi murjottaa. Joo. Se oli pikainen bicep special. Se oli aika erittäin hyvä. Toivottavasti löytyi joku hyvä liike jollekin. Me tosiaan tuodaan teille kotikatsomoihin savua. Me tuodaan tosiaan teille hyvät vinkit ja jumpat. Ja me toivotaan, että näistä on jotain hyötyä teille. On. Koska siitä on hyötyä meillekin, jos te tykkäätte. Muistakaa, thumbs up gymlogeihin aina. Kyllä, ja kommentit sinne kommenttia pakkotoistolle. Laittakaa kommenttia, kyselkää ehdotuksia, toivomuksia. Todellakin. Lisäravinteista me ei valitettavasti voida tehdä jaksoa, koska siinä vaikuttaa moni muu asia. Mm. Toivottavasti ymmärrätte. Mutta kaikista treenaamiseen liittymistä ja ravintoon liittyvistä jutuista, niin toki niistä tehdään. Gymlogit eivät lopu koskaan. Mm. Hyvää fun, entä on? Hyvää fun, hokana, sante. Ja gillar om dig, ja du gillar om mig. Det glider in. Tää oli tässä. Let's wrap it up. Ja jokainen voi nyt sitten heittää, että kuinka monta Totally Dudeä sanottiin jaksossa ja oikein osuneelle tulee respektiä. Respektiä. Yes. Toivottavasti hauikset on kaikilla pumpissa. Me nähdään tässä seuraavan gymlogin aikoihin. Eli in a couple of weeks we'll see you. Team Eminem is out. Totally dude. Arnold. Ai niin! Aidosti unohtuiko jotain?
Hän Arnold unohtu. Nyt tuntuu, että jotain niin unohtu. Jotain tuntuu kuin Arnold. Arnoldi. Let some steam out, Ben. Oi, oli joo. Oliks joo? Oli. Se oli tos kasvivuoro, mutta kasvivuoro. Oli vaan. Joku tota... onks tota... Kindergarten kapi? Kindergartenista. Sanoinko mä jos viimeksi, että who is your daddy? Sanoit. That... Ei, joo sanottiin, se oli se. Sitten tota... Ei se huutanut vaan, quiet!